Moi! Pari päivää sitten Ylellä esitettiin taas yksi Israel-vastainen dokumentti. Niitä on riittänyt. Mun mielestä tämä Yleisradion yksipuolisuus lähi konfliktissa on aivan hirvittävää. Totta kai Israelin hallitus on tehnyt virheitä ja tekee tänäkin päivänä, mutta Israel nyt kuitenkin on ainoa demokraattinen maa-alueella, ehkä Libanonin ohella. Siellä on vapaudet, siellä on ihmisoikeudet. Milloin Yle tekee dokumentteja siitä, mitä näissä naapurimaissa tapahtuu? Milloin se tekee dokkaria siitä kauhistuttavasta vallasta, mikä Hamasilla on Gaasan alueella, jossa murhataan ihmisiä, joita epäillään yhteistoiminnasta Israelin kanssa. Kerran vedettiin näitä ruumiita pitkin Gaasan pääkatuja oikein varoituksena muille. Oletteko te tästä nähneet Ylellä dokkareita? Entä Israelin naapurimaa Syyria? Ja en tarkoita nykyistä jo vuosia kestänyttä kriisiä, vaan ennen sitä nykyisen presidentin isän aikana. Aivan kuten Hamasin alueella Syyriassa ei mitään, siis ei mitään poliittisia oikeuksia ollut silloin, niin kuin ei kyllä nytkään. Poliittiset vastustajat vangittiin, niitä kidutettiin, niitä surmattiin. Hamaan kaupungissa 80-luvun alussa tapahtui tämmöinen islamistien kapina. Tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia ihmisiä tapettiin. Montaks dokkaria olette tästä nähnyt? Montako dokkareita te yleensä näitte Syyriasta ennen nykykriisiä, missä kerrottiin, millainen hirvittävä diktatuuri se on? Montako te näitte Ylellä? Entä vaikkapa Egypti, Libya ja muut arabimaat? Oletteko nähnyt dokkareita, missä on kerrottu, siis ennen arabikevättä, millaisia epädemokraattisia sortojärjestelmiä nämä oli? Mä olen joskus moittinut tästä, niin Ylellä ne sanoo, että joo, joo, mutta kun ei näissä maissa pääse vapaasti kuvaamaan, eikä ihmistä arvostele johtoa. No ei tietystikään arvole, arvostele, koska sen jälkeen olisi päätään lyhyempiä, jos ne arvostelis. Mutta tästäkö? tästäkö pitää sitten näitä diktatuureja palkita sillä, että Suomen ylessä ei nähdä, eikä varmaan oikein muuallakaan dokkareita niistä. Pitää palkita siis näitä diktaattoreita sillä, että vaietaan niistä hirmuhallinnoista. Mä oon miettinyt, että miksi Israel on niin tikun nokassa, kun maailmassa on kaiken näköistä todella pahaa hallintoa. Yksi teoria, mikä mua miellyttää, on se, että näiden vanhojen rauhanpuolustajien ja rauhanaktivistien kaikki silloiset sankarit, mun nuoruuden sankarit, on osoittautunut toinen toistaan hirveämmiksi diktaattoreiksi. Ajatelkaa Neuvostoliitto, Itä-Saksa, Kuuba, Nicaragua, Vietnam, satoja tuhansia lähti venepakolaisiksi, satoja tuhansia pantiin uudelleen koulutusleireille. Entä Afrikassa, Mukabet ja muut? Kaikki on osoittautunut hirvittäviksi diktaattoreiksi ja pahoiksi hallitsijoiksi. Mutta onneksi tässä lähi ne voi edelleen palestinlaisia tukea niin kuin silloin kuhkeassa nuoruudessa ja edelleen ne voi vastustaa Israelia. Tämä on mun mielestä yksi syy siihen, että nämä vanhat neuvostoihailijat, niin ne vaan jaksaa olla Israelin kimpussa edelleen. Repikää siitä. Moi.